Hyvää päivää, hyvät katsojat. Taas on marraskuu ja meidän on aika selvittää, mikä näistä kuudesta kirjasta on ansainnut voittaa Varjovarjo Varjo Finlandian tänä vuonna. Varjovarjo Varjo Finlandia 2024. Tälläkin kertaa Finlandia Raatio on valinnut meille kuusi mielestään erinomaista lasten ja nuorten kirjaa, jotka sitten kilpailevat keskeneen. Tuolla virallisemmalla puolella diktaattorina toimii toimittaja Maria Veitola, mutta täällä Varivaro Finlandiassa perinteisesti minä hoidan nämä diktaattorin hommat ja päätän, kuka saa kruunun. Mitä tänä vuonna tulee näihin ehdokkaisiin, kiinnostavaa on se, että mukana on kolme kuvakirjaa. Tämä on siinä mielessä harvinaista, että yleensä nämä kuusi kirjaa jakautuu hyvin karkeasti kahteen allekouluikäisten kirjaan, kahteen alakouluikäisten kirjaan ja kahteen yläkouluikäisten kirjaan. Ja joskus jossain slotissa on sitten tietokirja, mitä tänä vuonna ei ole mukana. Niin siinä mielessä se, että meillä on kolme kuvakirjaa, on poikkeuksellista. Toisaalta yksi näistä on ehkä vähän vanhemmille lapsille ja voikin hyvin perustellusti kuulua enemmänkin sinne alakouluikäisten kirjoihin että siinä mielessä se on ymmärrettävää, vaikka toisaalta eihän tässä näin erilaisten teosten vastakkaan asettelussa tietenkään ikinä ole mitään ymmärrettävää. Toinen mielenkiintoinen seikka on se, että tällä kertaa mukana on lähes käytännössä oma kustannekirja, koska Päivi Skutsin on julkaissut Nokkahiiri, joka on Lukkarilan oma pienkustantamo. Toisaalta sitten mukana taas on myös pienemmän Etan Editionsin kustantama, kuvakirja, että siinä mielessä on ihan jees, että näitä pienemmänkin kustantamon kirjoita niin noteerataan. Vähän kallista hommaahan se on niitä sinne lähetellä, mutta että säilyisi edes jonkunlainen jako siinä, että ihan kaikki paikat myös kuitenkaan näille isoimmille kustantamoille, niin on hyvä, että tässä on kuitenkin vähän tämmöistä laajempaa kenttää tällä kertaa. Mutta pidemmittä puheita tutulla kaavalla mennään. Ensin esitellään akkosjärjestyksessä nämä kirjat ja sitten laitetaan ne jonkinnäköiseen järjestykseen, tai en nyt tiedä, laitanko tällä kertaa muuhun järjestykseen, kuin että palkitsen sen parhaimman, mutta jotain palautetta saatte kaikista satunnaisessa järjestyksessä, että jännitys seisyy sinne loppuhuipennukseen asti. Mutta nyt pidemmittä puheita siirrytään itse asiaan. Linda Pondestam, chop chop, en tapper juurpos perettelse, hopi hopi, reippaan robotin tarina, Linda Pondestam on nyt jo viidettä kertaa ehdokkaana. On ollut eniten ehdolla näistä henkilöistä, jotka eivät ole koskaan voittaneet. Siinä mielessä mielenkiintoista nähdä, että miten käy tällä kertaa. Kirja kertoo robotista, kuten nimikin sanoo, jolla on ensin duunia tuolla postissa. On erittäin tehokas postilaittelija. Sieltä saa ihmiset kenkää, kun robotti tulee sinne vähän jakeleen paketteja ripeämmin, mutta sitten lopulta tämä meidän sympaattinen robotti me saa kenkään, koska nyt tulee tehokkaampi robotti ja sitten pitäisi löytää jotain muitakin duuneja. Saadaan vähän taiteilijoitakin työttömiksi ja muuta tämmöistä. Mutta sitten homma vaan kuristuu, kunnes tulee ydinsota ja kaikki ihmiset kuolee ja mitenkään sitten käy. Voi olla, että ei ollut sullakaan tämän vuoden pingokortissa, että lastenkuvakirja, jossa on ydinsota, mutta niin vain kävi. Bondista, nämä itse kirjoittamat teokset on yleensä aina mun mielestä paljon kiinnostavampia kuin ne, jotka se on vaan kuvittanut. Jenni Erkin aho, kuka ihana. Tässä taas kuvakirja siitä, miten äiti miettii, että millaistahan se on, kun vauva sitten lopulta syntyy. Tässä on kaiken semmoista kivaa pohdintaa, fiilistelyä, että millainen se vauva sitten on, millainen persona, millainen ihminen kun se sieltä mahasta sitten lopulta putkahtaa ulos, niin varsin yksinkertaiseen naivistiseen tyyliin kuvattuun pohdiskeleva tarina siitä, mitä tuntoja se vauvan lähestyvä saapuminen herättää. Päivi Lukkarila, Skutsi. Neljä vaihtelevan vastahakoista toisilleen tuntematonta nuorta lähetetään vaellukselle viikonlopun ajaksi. Sitten siellä on semmoinen ohjaaja niiden kanssa vetämässä ja vähän takomassa tahtia niille. Pitäisi pari selvitä. Aika ankee meininki, kun ei saa ottaa kännykkää mukaan. Jotkut on avoimen vastenmielisiä, toiset on lähtenyt vähän mieluisimmin fiiliksiin sinne mukaan. Sitten katsotaan vähän, mitä hurjaa siellä tapahtuu. Kerrotaan kummitusjuttuja. Kannastakin voisi päätellä, että kaikki ei mene ehkä ihan kivasti, mutta lopussa kenties kiitos seisoo jotkut valittaa, että kun ei enää julkaista eräkirjallisuutta nuorille, niin tässä ne olisi yksi semmonen. Leena Paasio, Meren koskettamat. Milla on töissä Estonialla, sitten tunnetuin seurauksen alus uppoaa, Millä selviytyy siitä. Sitten pikakelataan 30 vuotta eteenpäin, kirjan varsinainen päähenkilö onkin Millan tytär Louna, joka sitten yrittää selvittää, että kuka hänen mystinen isänsä on, josta hänelle ei ole mitään tietoa, millä kun valitettavasti meni ja kuoli vain päivää lounan syntymän jälkeen. Louna asuu ja johon millakin aikanaan pelastettiin, muuttaa sieltä Helsinkiin, lukioon, sitten on vähän ihmissuhdessotkui, vanhempien selvityssotkui, sukuselvityssotkui ja muuta tämmöistä. Kirja, joka nimestää huolimatta syvä luotaa paljon enemmän päihteiden vaikutusta nuoriin kuin itse asiassa sen meren tai etenkään Estonian. Salla Simukka, kuvitus J.P. Ahonen, poika Ullakolla, poika Kellarissa. Kaksi perhettä, kaksi poikaa, yksi talo, mutta kahdessa eri todellisuudessa. Sitten nämä todellisuudet rupeaa vähän yhdistyyn. Ensiksi on tosi siistiä, kun löytyy kaveri sieltä toisesta talosta ja on vähän mysteeriä tämmöistä. No kyllähän se tietää, että hommat rupeaa meniin sitten vähän reisille ja jotain tarvitsisi tehdä, ettei maailma tuhoudu. Tiukkaa seikkailumeininkiä, kiinnostavasti kuvattu, kiinnostava idea, hieno J.P. Ahosen kuvitus. Yksi kekseliäimmistä ja visuaalisesti upeimmista kirjoista, mitä tänä vuonna tuli. Maria Vilja, kesän ainoa kaunis päivä. Äiti lähtee kahden lapsen kanssa retkelle, siellä on kivaa, kamera on mukana. Mutta sitten, koska lapset on lapsia, äidin pinna kiristyy, kunnes se katkeaa, sitten tulee ehkä sanottua asioita, joita ei pitäisi ääneen sanoa. Ja yhtäkkiä kesän ainoa kaunis päivä onkin ehkä pilalla, vai onko, saadaanko hommat sovittuun. Erittäin värikäs, näyttävä, pirteä, elämänmakuuden kirja hyvin arkisista asioista, jotka kuitenkin koskettaa usein niin vanhempia kuin lapsia. Ja siinä oli nyt nämä kaikki kuusi lyhyesti esiteltyinä. Seuraavaksi käydään kiinni itse pääasiaan, eli siihen, että onko nämä kirjat mistään kotoisin. Näin vanhemman ominaisuudessa tämä kirja oli mun mielestä erittäin koskettava, kiinnostava. Tässä oli hyvin niitä tuntoja, joita mullakin itsellä oli silloin aikanaan, kun esikoisen syntymää Odotteli ja muuta tämmöstä. Mutta sitten toisaalta mulle kyllä heräs vähän kysymys siitä, että niin ku, kuinka paljon lapsi kiinnostaisi lukea tätä. Et mun mielestä tämä oli tosi jees tavallaan aiheeltaan ja sisällöltään, mutta en mä kätiä, näitä kauheasti lasten kuvakirjan. No, on se tietysti kiva fiilistä varmaan se lapsen kanssa puhuu siitä, että mikä sitten oli ne tunnot silloin, kun se lapsi oli syntynyt ja muuta tämmöstä. Jotenkin mulle jäi tässä vähän semmoinen tunne, vaikka tämä oli ihan jees, niin eikä tosiaan koko vuonna ilmestynyt yhtään kirjaa, joka olisi enemmän ansainnut paikkansa tässä kuusikossa, etenkin kun tässä oli jo kaksi kuvakirjaa noin muutenkin. Tämä oli mun mielestä näistä niin eniten se, että mistä mä olin vähän sellainen, että miksi tämä on täällä. Etenkin kun mä en myöskään tykkää tästä sinänsä teknisesti ihan pätevästä kuvituksesta, niin Tää oli mun mielestä näistä kaikista se, mistä mä olin sellainen niin eniten mih. Ihan kiva, että tuli luettu. Mä luulen, että jotkut varmaan tykkää tästä. Mä suosittelen tätä nimenomaan vanhemmille, mutta tosiaan vaikea sanoa, että kuinka paljon nyt lapsia kiinnostaa. Mutta no, ihan kiva pohdinta sitti sinänsä ja kiinnostava aihe noin niin kuin yleisellä tasolla. Siinä mielessä, että tästä aiheesta ei ole kauheasti tehty aikaisemmin, mutta ei kyllä mitään chassia niin voittaa tätä skabaa. Tämä on tosi toimiva, päräyttävä, yliluonnollinen mysteeriseikkailu. Mitä tapahtuu, kun ollaankin samassa talossa, mutta eri todellisuuksissa. Se, että miten se rupeaa sitten sillä lailla, että ensin on kivaa, kun onkin yllättäen kaverisia samassa talossa, mutta sitten kohta ei olekaan enää kivaa, kun asiat rupeaa vähän luhistuun. Tosi hyvin kirjoitettu Ahosen kuvitus, on mun mielestä erittäin loistavaa. Näistä kuudesta mä ehkä vähän toivoisin, että tämä voittaa sen varsinaisen palkinnon jo ihan vaan sen takia, että mä oon ollut J.P. Ahosen fani jotain 20 vuotta ja mä toivoisin, että se saisi sen palkinnon. Mutta noin muutenkin, tää oli mun mielestä toimiva. Varevare Finlandian kontekstissa tämä ehkä kärsii jonkin verran siitä, että oli näistä ainoa, jonka mä olin lukenut jo keväällä. Ja mulla ei ollut aikaa ruveta lukea tätä nyt uudestaan. Ja tämä on hyvä, mutta tämä ei ollut mitenkään sillä jes niin paras. Fiilistelin tätä keväällä ja edelleen. Tämä on erinomainen, mutta tämä ei ollut niin hyvä, että mä olisin nostanut tätä kuitenkaan ykköseksi tässä. Mutta ehdottomasti lukemisen arvonen. Ja niin oli hienoa, että se nostettiin tänne, koska tämä oli yksi parhaita kirjoja, mitä tänä vuonna on noin muuten ilmestynyt. Mä pidin tästä kirjasta tosi paljon. Tämä mun kiinnostus heräsi siinä vaiheessa, kun kävi ilmi, että tänne oli tämmöinen hyvin pienestä ponnistava kirja ylipäätään päässyt. Se tarkoittaa sitä, että siellä on kirjailija kautta kustantaja tehnyt paljon hummaa, että se on edes lähettänyt tämän tänne sen takia, että tämä maksaa jonkun verran kuitenkin rahaa, pitää olla vapaa kappale, sun muuta, se on iso riski. Hienoa, että se kannatti. Mä en ollut itse asiassa edes varannut tätä kirjastosta etukäteen, koska tämä oli mennyt multa niin paljon ohitse, osittain just sen takia, että tämä oli niin pieneltä kustantamonta ja niiden sitten tietoja ei aina etukäteen ole saatavilla, niin sitten jotain tämmöisiä pääsee livahtaan sieltä rakosista läpi ilman, että huomaa. Tosi hienoa, että nostettiin tänne, tuli luettua. Mä luulen, että tosi monella mullakin on tullut luettua. Kirjastot on varmaan aika tuskissaan sen kanssa, että tätä tuskin oli hirveän montaa sinne ostettu siseen varmaan jonkun asteisiin varausjonoja, ei nyt ehkä ihan valtavia, mutta kuitenkin enemmän kuin mitä on sun tulossa. Se on varmaan nokkahiiren päässä saatu jonkun verran lähetellä näitä kiireellä eteenpäin. Neljä nuorta, kirjoitettu erittäin hyvin, kiinnostavia hahmoja, kiinnostavia konflikteja niiden välillä, kiinnostavia konflikteja sinne perheen suuntaan, erinäisiä syitä, miksi on lähetetty sinne. On vitsiniakka Joeli, on sinänsä ihan jees, mutta ei ehkä ihan kauheasti kiinnostunut. Messissä oleva Nasim on luka, joka ei missään tapauksessa halua olla siellä, mutta sitten kuitenkin vähän ryhdistäytyy. Ja neljäntenä sitten Sabina, joka itse asiassa lähti kaikista eniten mielellään sinne, mutta sitten on vähän muuten nihkeenä. Koko pakkaa vetää Jorma Eräjärvi, Tuttavallisemmin eräjorma. Niin ei sitä ennukka tykätä sitä lempinimestä, jonka Joel sille välittömästi keksii, koska se on ehkä kuullut tämän pari kertaa aikaisemminkin. Joka tapauksessa metsässä samoilu ja muu toimii tosi hyvin. Homma kulkee nopeasti eteenpäin. On paljon keskustelua, muuta settiä, on epävarmuuksia. Tulee kauhuelementtejä niiden kummitustarinoiden sun muun mukana siihen. Ja sitten muutenkin lähtee ehkä homma vähän lapasasti jossain kohtaa tykkäsin tosi paljon. Ja en mä nyt tiedä, onko nyt varsinaisesti sellaista eräkirjallisuutta, mitkä jotkut on perään kuuluttanut, mutta tämä oli tosi toimiva konsepti. Ja oli saatu ne kännykätkin pois sieltä. Että oltiin sitten sopivasti luonnon armoilla, kun niin pääsi käymeen. Mitä tässä oli huonoa, oli se, että mä ehkä odotin siltä. se loppu sillä lailla, kun mitä nyt voisi kuvitella, että se loppuisi, mutta jotenkin mä kuitenkin odotin, kansikuvaa kauhu kauhutarinoiden perusteella, niin olisi ollut vielä ehkä joku koukku tai jotain vähän lisää. En nyt kauheasti haitannut, mutta kirja muuten oli parempi kuin se ihan loppu, vaikka se loppukin oli ihan jees. Toinen, mihin mä en ehkä ole oikea ihminen vastaamaan, oliko se hyvä vai huono, mutta oli vähän ehkä nihkeetä, koska siinä käy sitten aika äkkiä lukijalle selväksi, että Sabina on transtyttö. Mutta se, että kun sitä vähän pilotellaan niin lukijaltakin, niin mut se oli vähän, mä en oikein tykännyt siitä. Okei, siinä oli muitakin asioita, mitä ne ei kertonut suoraan lukijallekaan, ja jäi vähän peittoon, mutta ne ei ollut mikään niistä niin pitkä, jänteinen. Mutta tuli sitten vähän nihkiä, että miksi sitä voitaisiin suoraan sanoa lukijalle, joskus niin paljon. Muuten puhutaan suoraan lukijalle niistä asioista no miten vaan, joka tapauksessa kokonaisuutena erittäin hyvin toimiva, mutta ei tällä kertaa yltänyt voittoon asti, koska se loppu olisi kaivannut mun mielestä vähän vielä jotain koukkuu, että se olisi ollut parempi, mutta toisaalta tämä pyrki olemaan realistisempi kuin ei, joten fine, mutta ei tullut voittoa tällä kertaa. Tämä on tosi värikäs, ilmeikäs, hienosti kuvitettu, hyvin kirjoitettu kirja, jonka tavoittaa erinomaisesti sen arjen pienet ihmeet, isommat ongelmat ja muuta tämmöistä. Tämä toimii tosi hyvin, käsittelee hyvin sitä, miltä lapsesta tuntuu, kun aikuiselta oikeasti palaa se pinna. Ja sitten kuitenkin syytä oli lapsissa, mutta ei saisi kuitenkaan aikuisetkaan ihan noin pahasti menettää malttia, mutta kaikki on ihmisiä, miten sitten mennään eteenpäin ja muuta tämmöistä. Tosi jees, mutta ei mitenkään niin tosi superihmeellinen myöskään. Tämä on just tämmöinen kirja, jonka on vaikea jotenkin tässä skavassa voittaa sitä pääpalkintoa, koska vaikka se tekee kaiken hyvin, siinä ei ole mitään semmoista hämmentävän päräyttävää. Mutta perusteoksena mun mielestä ehdottomasti lukemisen arvona mä luulen, että auttaa myös kodeissa sitten tekemään jonkunnäköistä tunnetaitotyötä ja luomaan keskustelua lasten ja vanhempien välille siitä, että millaista se on, kun joskus se pinna palaa aikuiseltakin ihan täydellisesti, ja sitten käsittelee näitä hommia pidemmälle siitä ja sanallistaa niitä. Tosi eeskirja, mutta ei tällä kertaa ykkönen. Tämä on hyvin kerrottu tarinaa sukupolvet ylittävistä traumoista, nuoren hapuilusta, kun ei ole sitä perinteistä, kodin turvaverkkoa, kun on vaan adoptoidut isovanhemmat, äiti on kuollut, isä on tuntematon. Mutta sit löytyy onneksi kavereita, löytyy vähän ihastusta ja muuta tämmöistä. Tämä tasapainoilee ihan jees sen vanhempien mysteerin selvittämisen ja sen ihmissuhdemeiningin välillä. Mutta tämä ei ole siinä mielessä mysteerikirja, kun ne paasi on kaksi edellistä. Et jos sen tyyppistä odottaa, niin tämä ei ole sitä. Tämä on paljon enemmän tämmöistä ihmissuhdetraamameininkiä. Ei siinä mitään. Kirjoitettu tosi hyvin. Loppu on tosi koskettava. Mutta se mikä tässä ei toimi, on itse asiassa se Estonian osuus. Tätä ollaan se Estonia onnettomuus, mitä siinä alussa vähän kuvataan, pari luu verran. On itse asiassa kirjoitettu hyvin ei siinä mitään, mutta se Estonia-kuvio sinänsä jää tosi irralliseksi johtuen siitä, että tässä on niin paljon enemmän sitä päihdejuttua. Koska yksi tekijä on se, että Loudan äiti sitten aikanaan sortuu päihteisiin, koska sillä on niin pahoin ongelmiin selviytyjän syyllisyyden kanssa. Mutta toisaalta sen lapsuus oli jo pilalla muutenkin, ja se olisi voinut yhtä hyvin vetää niitä päihteitä sen takia, ja sitten osa niistä lounan kavereistakin kärsii siitä, että niiden vanhemmista jompikumpi mahdollisesti vetää päihteitä, väärinkäyttää ja muuta tämmöistä, niin sitten tähän tulee vähän se ongelma, että se estoin ja se päihteiden käyttö syö toisiltaan tilaa, niin sit se olisi jotenkin pitänyt ratkaista, että joko sillä millalla olisi ollut onnellinen lapsuus ja se Estonia aiheuttaa sen päihteiden käytön, tai sitten ottaa se Estonia kokonaan tästä pois. Mutta mä luulen, että Paasiolla on tämä alkuperäinen idea tähän kirjaan tullut sieltä Estonian kautta, ja sitten se on siitä lähtenyt eleen, ja sitten se Estonia on jäänyt sinne sen takia, ja sitten luonnollisestikaan kustantamalla ei ole mitään intressiä olla sillä, että onkohan mmm, tämä Estonia tässä tarpeellinen, koska se Estonia-kulma on se, mikä nostaa tämän arvosteluihin, keskusteluihin ja myy tätä kirjaa. Mutta kokonaisuutena tämä on ihan toimivaa, mutta tällä ei ollut missään tapauksessa mahkuisin pääpalkintoon täällä tänään, koska mun mielestä se Estonia-juttu jää siinä vähän sillain irralliseksi, vaikka se muuten toimiikin tosi jees. Ja toinen mikä siinä on vähän ongelma on se, että niitä lounan äidin tapahtumia infodumpataan meille tosi pahasti, Mielestäni olisi toiminut paremmin, että siinä olisi ollut niitä lukui myös siitä äidistä, koska kirjahan alkaa sillä, että se tapahtuu millan näkökulmasta ja sitten siirrytään lounaan. Mutta jos se olisi ollut niitä millan juttui sitten välissä myöhemmin lisää, niin se olisi myös auttanut sitä, että me oltaisiin päästy enemmän siihen kiinni, mitä milla tekee, miltä siitä tuntuu. Kun nyt se kaikki tosiaan tulee meille infodumppauksena, kun, kun ihmiset kertoo luonalle, että mitä sen äiti sitten puhali myöhemmin ennen kuolemaansa. Toimiva kirja, mutta ei niin toimiva, että olisi tänään voittanut. Mä en ole mikään suuri Bondestamin kuvituksen ystävä. Siinä ei ole teknisessä mielessä mitään vikaa, mutta mä en erityisesti pidä siitä. Bondestamiin ostetaan tosi usein Finlandia ehdokkaaksi sen takia, että kirjallisuusaikuiset tykkää sellaisista kirjoista, mitä se kuvittaa. Täältä siis kun täytyy nyt muistaa, että Bondestam on sekä tehnyt omia kirjoja, jotka se on sekä kirjoittanut että kuvittanut, että myös kuvittanut kirjoja, jotka joku muun kirjoittanut. Mun mielestä ne, mitkä on ollut jonkun muun kirjoittamia, on ollut tosi paljon enemmän mi kuin nämä Pondestamin omat. Mun mielestä tämä vaan pääsi ykköseksi, koska tämä on niin käsittämättömän hulppeen villi tää tarina, se on toisaalta tosi synkkä, no vähemmän ylittää, se on ydinsota, mutta jo ennen sitä, niin tämä oli tämmöistä niin erittäin raakaa, synkkää kuvausta siitä, millainen meidän elämämme täällä on, ja millaiseksi se on mennyt esimerkiksi työelämässä, vaikka se onkin iloinen robotti se päähenkilö, mutta siinä vaiheessa, kun ydinpommit laukes, niin mä vaan nauroin kippurassa, että tätä en odottanut onnellinen loppu saadaan tavalla tai toisella, mutta niin kuin todella rohkeata villiä käsikirjoittamista. Tässä se kuvituskin toimii sillä tavalla, että se viihdytti mua ja mä tykkäsin siitä. Tässä vaan oli kaikki kohdallaan, paitsi se, että jotkut vanhemmat, jotka ehkä osti tämän tajuamatta, mistä tämä kertoo, saattaa olla vähän huulipyöreänä siinä vaiheessa, kun sota alkaa ja lapset on sillä että mitä tapahtuu. Tämän takia aina, aina kannattaa selaa ne kuvakirjat ennen kuin niitä rupeaa näyttää lapsille, koska se saattaa olla tämmöisiä jänniä yllätyksiä. Mutta tämä oli mun mielestä vaan aivan uskomaton, todella rohkea, todella hieno, käsittelee monia tärkeitä asioita. Kaiken kaikkiaan vaan täydellinen pakkaus. Ja tällä kertaa ehdottomasti ansaitsi Varivarjo Finlandian voiton nyt me mennäänkin sitten jännittämään seuraavaksi, että kenet se varsinainen diktaattori sieltä sitten valitsee. Tässä on monta hyvää ehdokasta. Se on aina kiinnostavaa, että mikä sieltä voittaa, jos tulee yleensä se ei missään tapauksessa ole se kirja, jonka minä valitsen. En ole tainnut ehkä kertaakaan osua samaan. Joka tapauksessa tällä kertaa Varjovailla Finlandia oli tässä. Jännityksellä siirrymme sitten taas ensi vuoteen. Kiitos.